Nostalgia, teoria ja käytäntö on ilmestynyt tänä syksynä. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ennen kuin mennään nostalgian pienen historialliseen katsaukseen ja sitten kerrot vähän, mistä ihmeestä nostalgiassa on kysymys, niin tämä toki on siis erittäin juohevasti, kivasti kirjoitettu kirja, jota lukee sekä syvällisenä analyysinä että hyvänä viihteenä. Näin mä sanoisin, tämä on hirveän kiinnostava esitys, niin täällä on semmoinen kulttuuritutkija kuin Svetlana Boim, joka tuntuu olevan, niin kuin, tai onkin, itse asiassa sun niin kuin, tämä kiinteä referenssi tähän nostalgian tutkimiseen. Kerro vähän tästä Svetlana Boimista, hänen ajatuksistansa ja itse henkilöstä. Hän on aika kiinnostava hahmo. Joo, Svetlana Boimiin törmäsin varmaan sattuman kautta siellä sun täällä. Ehkä se jotenkin se kumuloitu, että luin häneltä jonkun kiinnostavan ajatuksen ja sitten tuli vastaan jossain muualla. Tätä on kestänyt jo jonkin aikaa. Ja itse menin Bostoniin käymään ensimmäistä kertaa tutkimustöiden puitteissa 2015. Ja juuri silloin Svetlana Boim, ikävä kyllä, hän oli hyvin suosittu professori Harvardissa myöhempinä vuosina. Ja hän menehtyi juuri silloin yllättäen syöpään. Ja, aika nuorena, 50 plus. Aika nuorena, joo, kyllä. Joo. Et ihan siis parhaassa luovassa iässään. Erittäin harmillista ja traagista tietenkin, että näin kävi. Ja siis siinä ehkä hahmo tuli pikkasen vielä tutummaksi, mutta sitten Svetlana Boim on tosiaan kirjoittanut nostalgiasta sellaisen kirjoituskokoelma, voisi sanoa, vähän semmoinen sirpaleisen ison kirjan, missä hän käsittelee nostalgiaa hyvin monipuolisesti, ja sen nimi on The Future of Nostalgia, eli nostalgian tulevaisuus. Ja se on kyllä mieletön niin kuin aarreaitta, se kirja. Ja se on antanut inspiraatiota, tämä ei ole vaan mun siis henkilökohtainen fanitusnäkemys, vaan se on antanut inspiraatiota historioitsijoille, kulttuurin tutkijoille, politiikan tutkijoille. Et jos katsoo, nykyään voi mennä Google Scholariin ja katsoa näitä viittauksia, niin siihen on viitattu muistaakseni 7-8000 kertaa. Et se on tavallaan inspiroinut kokonaan uuden tämmöisen niin kuin nostalgiatutkimuksen ja nostalgian käsittelyn tässä nyt niin kuin viimeisen 15 vuoden aikana. Ja mä sitten tietenkin, kun mä kiinnostuin siitä entistä enemmän, niin toki katsoin hänen niin kuin monipuolista tuotantoaan. Hän on myös valokuvaaja, hän on kirjoittanut kokeellisen romaanin. Hän on siis Leningradin juutalainen emigrantti, joka aikuisiällä sitten lähti Neuvostoliitosta vapaasta tahdostaan, toisin kuin Joseph Brodsky. Ja sitten loi tosiaan tämmöisen säkenöivän akateemisen uran sitten Yhdysvalloissa. Ja hän eräässä haastattelussa kertoi, että hän jonotti suolakalaa Krimillä 19-vuotiaana, kun hän päätti loikata länteen. Ja mä halusin tämän lauseen ehdottomasti mukaan tuonne kirjaan, koska se kertoo ehkä tästä henkilöstä jotain myös. Joo, se on hyvä lause ja voi jotenkin helppo uskoa, että hänellä on juuri sillä hetkellä siinä että hyvin selkeä muistikuva siitä, milloin se on niin kuin tullut se päätös. Joo, että nyt riitti ja siellä taustalla oli tosiaan niin kuin vakava turhautuminen Neuvostoliittoon ja ehkä päällimmäisenä se, että hän ei saanut jatkaa opintojaan. Hän oli jo silloin suorittanut espanjan kielen tämmöisen kandidaattitutkielman tuolla Leningradin yliopistossa, mutta hän ei juutalaisen taustansa, hän on siis Svetlana Goldberg vielä silloin, niin ei saanut jatkaa opintojaan. Joo, kiinnostava tyyppi todellakin. No niin kuin tässä on ensin hyvin asiakas ja kiinnostava pitkähkö tavallaan niin kuin historiallinen johdanto tai historiallinen katsaus tähän nostalgiaan ja minulle ja varmasti kuvittelisin aika monelle muullekin on tosi mielenkiintoinen se asia, että nostalgialla on siis niin kuin, se on ollut siis lääketieteellinen tila, siis se on siis ollut tämmöinen siis diagnoosi. Kerropa tästä. Se on tosi kiinnostavaa. Nostalgia on diagnoosi, siis lääketieteellinen kuvaus tämmöisestä lamauttavasta koti-ikävästä vuodelta 1688. Silloin se esiteltiin ensimmäistä kertaa eräässä opinnäytetyössä, joka hyväksyttiin Baselin yliopistossa Sveitsissä.
kiitettävin arvosanoin. Ja tämä on semmoinen asia, mikä usein, kun nostalgiasta kirjoitetaan joku journalistinen juttu tai tietokirja tai jopa tutkimus, niin tähän kyllä viitataan, mutta hyvin nopeasti. Ja mä, niin kuin sanoit, niin mä vietän siinä jonkin aikaa tässä kirjassa alussa tämän ajatuksen parissa, että nostalgia todellakin oli lääketieteellinen diagnoosi läpi 1700-luvun ja vielä 1800-luvun puolellakin. Ja siis tauti, johon jopa kuoltiin, että se oli kuolin syy. Patologi saattoi ruumiinavauksen jälkeen todeta, että potilas kuoli nostalgiaan. Ja vaikka tämä kuulostaa meille niin kuin oudolta ja vähän huvittavalta, niin halusin vähän kirjoittaa sitä vastaan, että tämä oli semmoinen niin kuin johdantokuriositeetti. Että tämä on vähän sellainen, että olivatpa ihmiset silloin niin kuin varhaismodernina aikana hassuja. Vaan halusin tehdä semmoista, kokeilla sellaista argumenttia, että tämä nimenomaan tämä nostalgia tautina ja lääketieteellisenä diagnoosina liittyy tähän nykynostalgiaan aika olennaisesti. Ja jo varhainenkin käsitys nostalgiasta tautina liittyy niin kuin modernin ajan esiin murtautumiseen, niin kuin modernisaatioon, siihen, että ihmiset kokee, ei pysty sopeutumaan niin kuin modernin ajan muutoksiin, vaan sitten luhistuu. Että tässä on selvä niin kuin selvä yhteys tähän niin kuin 1800-luvun nostalgiaan sitten ja tähän myös tähän meidän ajan nostalgiaan. Joo, se on erittäin asiakas ja tosi kiinnostava siinä. Sen lisäksi, että viihtyy, niin oppii paljon uutta. Ja sitten nämä nostalgian eri ikään kuin alaluokat tai tämmöinen taksologia, siis niin kuin, niitä sä esittelet. Kerropa, meillä nyt on entistävää ja pohdiskelevaa ja banaalia. Kerro vähän nyt näistä erilaisista nostalgian niin kuin olomuodoista. Joo, nostalgia voi tarkoittaa niin monta asiaa, että täytyy tosiaan valtiotieteilijänä vähän luoda tämmöisiä taksonomioita, mutta tosiaan tämä pohdiskeleva ja entistävä, eli reflective ja restorative nostalgian lajina, niin se on suoraan tältä mainitulta Svetlana Boimilta. Ja mielestäni erinomaisen selkeyttävä analyyttinen jako kahteen tämmöiseen ideaalityyppiin. Mutta sitten koin tarvetta lisätä siihen tämmöisen kolmannen kategorian, mikä on banaali nostalgia, koska ehkä just nykyisessä niin kuin internetkulttuurissa, digitaalisessa kulttuurissa, nykypopkulttuurissa, joka perustuu hirveän paljon tämmöiseen retroon ja toistoon, niin se banaali nostalgian kategoria tuntuu tärkeältä käsitellä, nostaa. Boim vähän vihjaa siihen suuntaan, että on tätä popkulttuurinostalgiaa. Hän analysoi noita Jurassic Park-elokuvia muun muassa hyvin mielenkiintoisesti, mutta hän ei koe niitä niinku ihan oman kategoriansa arvoisiksi. Niin mä päätin sitten nostaa tämän banaalin nostalgian tähän mukaan. Ja esitän sellaisen teesin, että se voi tavallaan johtaa kumpaan suuntaan tahansa. Että se voi johtaa tämmöiseen ihmisen osan pohdiskeluun ja luovaan ajatteluun siitä, että miten maailma muuttuu ja mitä minä itse muutun. Tai sitten se voi johtaa myös tämmöiseen entistävään projektiin, että vanhat olot jonkinlaisena kokonaisuutena niin pitäisi saada takaisin. No puhutaan tästä entistävästä nostalgiasta nyt ensin vähän enemmän. Se on tosi kiinnostava sekin ja se tietysti usein sitten on yhdistetään tai tässä käytät paljon aikaa, jos puhutaan ikään kuin tästä vanhoista hyvistä ajoista, niin minne vaan niin kuin tämmöisen poliittiseksi välineeksi, jos näin voisi sanoa. Sä otat meille tuttuja Brexit ja Trump ja Saksan tilanne ja mietit tätä entistävää projektia tai entistävää nostalgiaa. Se liittyy tosi paljon näihin populismin tutkimukseen. Mutta kerropas meille vähän, mua itseäni ainakin, tai meitä varmasti kaikkia kiinnostaa myös tämä ihan kotimainen skene, eli
persut ja tämä heidän viime vaalien slogan, tämä Suomi takaisin, tai miten se oli. Miten sä tällä nostalgian keinoin kuvailisit näiden persujen tai oikeistopopulismin retoriikkaa? Mulla oli tavallaan semmoinen runsauden pula tossa, että tuntui siltä, että kun entistävää nostalgiaa nykypolitiikassa alkaa miettiä, että missä sitä esiintyy ja miten sitä käytetään, niin sitä avaa semmoisen mielettömän ison laatikon ja miettii, että mihin tässä nyt niinku aika ja oma kielitaito ja sivumäärä riittää, että mitä kaikkea tässä voisikaan olla. Ja voin kertoa, että no, tämä Trump-asia on siinä mukana, koska silloin tavallaan Trump on yhä hyvin ajankohtainen ja jotenkin tuntuu, että se hahmo on kuitenkin sellainen, että sitä haluaa hieman käsitellä ja se on niin äärimmäinen myös. Ja meille tietenkin amerikkalainen kulttuuri on läheistä niin monella tavalla. Ja Brexit taas otin sen mukaan ehkä erityisesti sen takia, okei, varmasti tässä on se, että osaan englantia paremmin kuin muita kieliä, mutta ihan myönnän, että nämä tällaiset banaalit asiat vaikuttaa kyllä kohdevalintaan. No se on enemmän kuin luonnollista. Joo, no toi Brexit kuitenkin semmoinen, joka tulee niin hirveän lähelle kuitenkin meitä suomalaisiakin ja alkaa olla niin paljon sellaisia konkreettisikin asioita, mihin se on vaikuttanut. Kyllä, se vaikuttaa konkreettisesti niin kuin ihan mun tutkimusmaailmaani, että esimerkiksi, että kurssi, jota opetan taas ensi talvena, niin sinne on tulossa entistä enemmän saksalaisia opiskelijoita, koska he eivät enää mene britteihin. Tosi tämmöistä käytännön vaikutuksia. Kyllä näin on. Mutta siinä on myös se, että Brexitin vaikutus on pysyvä. Että mitä ikinä populismille tässä tapahtuu tulevissa vaaleissa seuraavan 50 vuoden aikana, niin Brexit jo näytti, että tällä tämän tyyppisellä niin kuin populistisella politiikalla on niin kuin pysyvät vaikutukset eurooppalaiseen politiikkaan. Jos Timo Miettinen olisi vielä täällä, niin hän voisi kommentoida tätä vielä oppineesti. Mutta sitten tietenkin Suomi, niin kuin halusin sen tuoda mukaan ja löysin siihen sellaisen kulman, että katsotaan vähän tämä suomalaisen populismin historiaa. Ja mun mielestä se liittyy kauhean selkeästi ja kiinnostavasti näihin niin kuin nostalgian nykyisiin niin kuin juurisyihin ja tähän niin kuin modernisaatiokehitykseen. Et kuljetaan sitä vähän tuolta SMP:n ensimmäisestä suurvoitosta siinä 60-luvun lopulla. Niin sitä kun tutkijat analysoi tuoreesti silloin 70-luvun alussa, niin nosti näitä samantyyppisiä asioita esiin. Et silloin se nostalgian kohde oli vähän toinen kuin mitä Riikka Purran perussuomalaisilla. Ja sitten tässä välissä oli tosiaan tämä EU-kriittinen, nimenomaan siis EU-hun liittyvä tavallaan tämmöinen suvereniteetin ja itsenäisyyden nostalgia, mikä sitten niin kuin tätä Timo Soinin alkuperäistä jytkyä 2011 niin määritteli hyvin paljon. Joo, kiinnostavia asioita. No sitten on tämä toinen tämmöinen isompi kategoria poimilla ja sinulla tämä pohdiskeleva, jos on enemmän tämmöistä niin kuin, semmoista kaipausta ja menetystä ja jotenkin vähän semmoista niin kuin melankoolista tunnelmaa ehkä sulla on aika paljon myös kirjallisuusviittauksia, mikä tämän tietysti kustantajia kovasti ilahduttaa, että kaunokirjallisuus pääsee ja sä ammennat sieltä hienoja esimerkkejä. Kerros meille nyt vielä vähän tarkemmin tästä pohdiskelevasta nostalgiasta. Joo, mä halusin jonkinlaista balanssia, vaikka mä oon politiikan tutkija, niin myös tähän niin kuin kulttuuriseen, nostalgian kulttuuriseen puoleen. Ja pohdiskeleva nostalgia tosiaan, se on siis Boimin määrittelyssä, niin kuin siinä on se selkeä kategorinen ero, että se kieltäytyy siitä, että menneet olot voisi palauttaa jonkinlaisena kokonaisuutena. Se on se lähtökohta. Ja siitä se voi sitten johtaakin hyvin moneen suuntaan, että siinä on, se on ollut niin kuin kirjallisuuden historiassa, muutenkin voisi sanoa jopa niin kuin modernin kulttuurin historiassa, semmoinen polttoaine, joka on niin kuin tuonut meille todella hienoja teoksia, ja koska ihmiset on tietenkin
tarinahan ei lopu siihen, että maailma muuttuu niin kovaa vauhtia, kun modernisoidutaan, kun tulee teollinen vallankumous ja tulee Ranskan vallankumous ja tulee koulutusvallankumous ja tulee hiljainen vallankumous ja tulee samettivallankumous ja kaikki modernien kumoukset seuraa toisiaan, vaan se sysää ihmisiä sit pohtimaan omaa paikkaansa ja sitä omaa maailmasuhdettaan ja sit sitä maailman muuttumista. Ja mulla on tässä kuljetan mukana sellaista varhasta pohdiskelevaa nostalgikkoa kuin François-René de Chateaubriand aika paljon. Hän on siis Ranskassa valtavan iso hahmo. Hän on seikkailija, ministeri, lähettiläs, romaanikirjailija, aika moneen ehtiväinen nuori mies, joka oli nuori mies Ranskan vallankumouksen aikoihin ja sitten joutui tavallaan sopeutumaan uusiin olosuhteisiin sekä sitten Napoleonin yksinvallan että sitten tulevien kuningaskuntien palvelijana. Ja Chateaubriand jotenkin jo siinä 1800-luvun alussa niin pystyi sanallistamaan sellaisia asioita, jotka tuntuu niin kuin ihan olevan tätä päivää, mitä tulee niin kuin nostalgiaan ja pohdiskeluun siinä, että miten ihmisen edelliset elinvaiheet, niin kuin modernilla ihmisillä on monta elämänvaihetta, niin miten ne kummittelee tuolla taustalla ja ne on toisaalta, niihin ei ihan pääse käsiksi. Niihin ei ihan saa otetta, mutta sitten toisaalta ne on koko ajan myös niin kuin läsnä ja hieman vaivaavat. Niin tätä Chateaubriand sanotti ehkä niin kuin jopa jonkinlaista niin kuin postmodernia ajattelua niin kuin ennakoiden. Joo, se Chateaubriand tosiaan siellä seikkailee tai figureeraa laajasti. No sitten kerro tästä banaalista nostalgiasta, joka on nyt taas on ikään kuin tämmöinen, mitä mä sanoin, tämmöinen teoreettinen lisännyt tähän aikaisempaan nostalgiakirjallisuuteen. Siinä sä puhut myös, ja tässä on hauskoja, sitten sulla on hyvinkin niin kuin ikään kuin viihteen puolet, sä puhut Mad Men-sarjasta ja mainonnasta ja tämmöisistä semmoisista ilmiöistä, joita voisi kutsua pinnallisiksi, mutta en mä tiedä, kuinka pinnallisia ne nyt sinänsä on, mutta tämä on nyt sitä banaalia nostalgiaa, eikö niin? Kyllä vaan, että banaali nostalgia sitten voi tarkoittaa sitä just, että tätä nostalgian tunnetta, mihin liittyy pohdiskelevassa tai entistävässä muodossa aika semmoinen vahva emotionaalinen lataus, niin sitä ei välttämättä tarvitse kokea niin kuin voimakkaasti ja intensiivisesti, vaan me saatetaan kokea sellaisia nostalgisia hetkiä, mitkä on vähän sellaisia niin kuin hyvin arkisia tai jopa sellaisia niin kuin vähäpätöisen tuntuisia, että halutaan vaan viettää niin kuin mukava hetki. Kääriytyä vähän jonkun vanhan muiston ääreen. Ja että se ei välttämättä ei tarkoita sitä, että meillä on sellaisia Chateaubriandin tai Marcel Proustin innoittamia niin kuin syvällisiä pohdintoja ajan kulumisesta, vaan eikä myöskään sit sitä, että me heti syyllistyttäisiin johonkin sellaiseen populistiseen ajatusmalliin tai tämmöiseen syntiin, että kun me kuunnellaan joku vanha biisi, niin se tarkoittaa sitä, että me oltaisiin niin kuin entistäviä nostalgikkoja, että meillä olisi sellainen pyrkimys palauttaa niin kuin vähän jollain väkivaltaisellakin projektilla joku vanha tila takaisin. Vaan se on vaan sellaista niin kuin ajankulua ja viihtymistä, mutta se voi sitten tosiaan johtaa, se polku voi viedä sitten kumpaan suuntaan tahansa. Ja että väittäisin, että vaikka nämä tämmöiset nostalgian banaalit muodot, niin voi tuntua sellaisilta pieniltä banaaleilta, vähäpätösiltä päiväunelmilta ja hyvin arkisilta, niin siinä on silti myös yhteys tähän niin kuin moderniin nostalgiaan ja siihen, että koetaan kuitenkin siellä taustalla joku vähän katkeran sulonen niin kuin menetyksen tunne, mikä voi sitten viedä meidät myös muualle. Joo, se kirjoitat, että tämä on nyt toivottavasti, mä muistan tämän oikein. Tässä nostalgian käsittelyssä, tai siis nostalgia Anton käsittelyssä, niin saa niin kuin hyvän kohtelun siinä mielessä, että
niin kuin sä kirjoitat jossakin siellä, että nostalgian kiistäminen ei toimi ja sen vähättely on hedelmätöntä. Eli sä jotenkin niin kuin luot semmoisen hyvin arvostavan katseen tähän nostalgiaan ja nimenomaan myös tämä, että jos nyt kuuntelee sitä lempibiisiänsä, joka voi olla sieltä 50-luvulta, niin se ei nyt vielä ole mikään hirveän suuri synti, vaan se on ihan tota. No kerropa nyt vielä sitten henkilökohtaisia paljastuksia. Mitä sä kaipaat itse eniten? Tai onko sulla tämmöisiä banaaleja nostalgiahetkiä? Mutta nyt tämän tulee mieleen, tuossa pari viikkoa sitten oli Helsingin kirjamessu, että siellä Leena Kruun sanoi sillä tavalla, että hän nyt on niin vanha ja hän on tullut siihen pisteeseen, että hän vähän on kirjoittanut nyt sitten niin kuin lapsuudestakin, mutta itse asiassa hän ei koskaan kaipaa mitään, että nykyhetki on se paras hetki. Joo, tosiaan en pidä kaipausta ja nostalgiaa syntinä, vaan nimenomaan modernina peruskokemuksena. Ja just siitä teesistä kumpuaa se ajatus, että se vähättely on niin kuin poliittisesti toimimaton strategia, samoin kuin se kiistäminen, vaan pikemminkin tämä on asia, mistä pitää keskustella ja mistä pitää melua ja analysoida ja oppia tunnistamaan näitä eri muotoja. Tässä se on ihan tämmöinen myös niin kuin, vaikka kuulostaa vähän tuommoiselta niin kuin kulttuuriselta ajatukselta, niin se on myös poliittinen ajatus ihan suorassa mielessä. Itse en, niin kuin, mä en pidä siis yhtään epäilyttävänä sitä, että joku sanoi, että jokin asia oli ennen paremmin. Että minkälaisia johtopäätöksiä siitä vetää, niin siis se voi sitten mennä moneen suuntaan. Mutta mulla oli semmoinen nostalginen hetki. Tuossa reilu kuukausi sitten oltiin tämmöisessä juhlatilanteessa ja juhlat joskus on yhdessä paikassa ja sitten pitää siirtyä toiseen paikkaan. Ja tästä seurasi meidän modernina sekasotkuisena aikana se, että tuli tämmöinen kommunikatiivinen ja logistinen kaaos, kun ennen aikaan oli yksi numero, josta sai tilattua yhden taksin, mm-hmm. ja sitten tämä asia niin kuin hoitui aika sillain niin kuin suoraviivaisesti. Ja nyt tämä samainen tilanne johti siihen, että tuli valtava semmoinen Baabelin metakka siitä, että kenellä on mikäkin applikaatio ja mikä saattaisi mahdollisesti tuoda meille tämän kuljetusmuodon sinne seuraavaan paikkaan ja mitkä on eri näiden muotojen edut ja haitat. Ja se oli semmoinen niin kuin, se oli semmoinen keskustelu ja tilanne, mikä mun mielestä oli niin kuin turhan sekava ja mä kaipasin vanhoja yksinkertaisempia aikoja. Tunnistan tilanteen erittäin hyvin. Mulla oli samanlainen itse asiassa tällä viikolla. Loistavaa. Aatto Vihma, kiitos. Nostalgia, teoria ja käytäntö. Lukekaa. Tämä on aivan mainio, niin kuin sanoin, sekä viihdyttävä että opettavainen kirja. Kiitos. Kiitos paljon.